Kun mä ensimmäistä kertaa saavuin taimelle silloin 2 vuotta sitten, niin mulla ei ollut tästä taimesta mitään semmoista konkreettista niin kuin kokemusta. Mä en tiennyt oikein minkälainen juttu, mutta mut otettiin niin hyvin vastaan täällä, että oli ilo saapua. Ole, joo. Sitten tulisi Bertta 7. Kyllä meidän toiminnan tavoitteena on lisätä ihmisten osallisuuden tunnetta, tarjota yhteisöllistä toimintaa, vertaistukea, kiinnittymispaikkaa. Tänne on helppo tulla. Tämä on lähes kynnyksetöntä tämä meidän kohtaamispaikka. Aivan mahtavia ihmisiä, joilla on jokaisella erilainen tarina ja mieluusti he tarinaa kertoo muille. Se, mitä Taimi on niin kuin mulle antanut, niin mä oon saanut tutustua aivan upeisiin ihmisiin. Heti kun sä astut sisään noista ovista, niin kukaan ei katso sua kieroon eikä kysele mitään diagnooseja. Sillä ei ole väliä, että mistä sä tuut, minkä ikäinen, minkä näköinen. Me vaan halutaan tuntea sut ihmisenä. Nyt on 20 vuotta takana jo Taimin urheiluryhmiä ja niin kauan kun mulla on hyvä fiilis tulla Taimiin ja lähteä Taimin ovesta, niin mä jatkan käymistä. Täältä löytyy melkein jokaiselle kävijälle vähän niin kuin jotain, että myös semmoisella aktiivisemmalla ihmisellä, mutta myös sitten semmoisellekin henkilölle, joka ihan vaan rauhassa haluaa vaan jonkun rauhallisen paikan, mihin mennä. Meillä yksi tavoite on täällä kohdata ihminen arvokkaasti ja kyllä mä väitän, että me siinä onnistutaan aika hyvin.